Tää ei oo kiiltäviä valoja. Tää ei oo isoja tilipusseja. Tää ei oo viivelähtöjä eikä trappiä. Tää ei oo aina taktisinta lätkää. Tää on sitä, missä vedetään tunteella. Mutta onhan tämä aivan uskomakaudena. Kova veto ja vielä kovempi torjunta. Tää on sitä, missä jokainen laittaa kroppaa likoon ja jättää kaiken kentän. Väkevä taklaus. Tää on enemmän kuin urheilua. Täällä luovutetaan verta, hikeä ja kyyneleitä. Selänne iskee! Tätä tehdään koko Suomelle. Tää on tahtoa, aitoa. Tää sytyttää jokaisen katsojan. Tää on Mestis, Suomen viihdyttävintä lätkää.